Tässä on meidän kelpo alias raitapaita. Ja nyt tämän videon aiheena on vähän sellainen ikävämpi asia, että jos on kovin herkkä, niin ei ehkä kannata katsoa. Kelpo on siis aivan kunnossa muuten. Ei mitään syö, juo, märehtii ja jalat pelittää ja tälle. Mutta kuten meillä ihmisilläkin, näillä eläimillä, naudoilla voi olla kaikenlaista vaivaa. Ja meidän raitapaidan vaivana tai vikana on nyt se, että tätä kuvaa siirrän tonne alemmaksi, niin näkyy, että tuolta pyllystä pilkistää emätin. Puhutaan, että lehmällä on löysä perä, niin tarkoittaa sitä, että tolleen kun se on nukkumassa, niin toi emätin sieltä valuu ulos. Tää ei ole vielä paha, kun se noin pikkasen sieltä tulee. Että sitten kun lehmä nousee ylös, niin se kyllä hyvin menee sinne takaisin sisälle. Mutta jos tälle ei mitään tehdä, niin se tossa sitten ajan kuluessa, niin se aina vaan enemmän sieltä sitten valuu ulospäin. Ja sitten siinä voi käydä sillä lailla, että se ei enää mekkää itsestään takaisin sisään, kun nousee ylös, että sitten sit tarvitsee auttaa kädellä työntää se takaisin. Ja nyt siinä voi sitten käydä vielä sillä laillakin, että jos se menee niin liian pahaksi, niin täytyy eläinlääkäri kutsua, ja silloin sitten häpyä ommellaan tuossa, tai laittaa sellaiset narut siihen, että ommellaan sitä reikää pienemmäksi, että se ei sieltä sitten palumaan itsestään. Mutta kun nyt raitapaita kiinni on tiine ja pitäisi kesäkuussa poikia, niin sitten kun se poikimispäivä lähestyy, niin sitten ne narut on kuitenkin otettava pois, muuten poikiminen ei onnistu. Mutta nyt kun tää on vielä näin vähäistä tää emättimen ulostyöntyminen, niin me pystytään sitä asiaa korjaamaan sillä, että tuohon parteen tehdään korotus tähän takareunaan, eli silloin sen pylly ei ole tuolla valun niin kuin alaspäin, että tavallaan se nostaa sitten ylöspäin. Ja meidän olisi tarkoitus nyt tehdä tähän sellainen juttu. Meillä on aikaisemminkin siis tosiaan ollut tällainen vastaava. Ja saatiin kyllä sillä helpotettua lehmän oloa, että se vielä pystyi poikimaan, mutta kun tää on nyt näin löysä jo tällä tää perä, niin ei enää. Tää jää nyt sitten kyllä raitapaidan viimeiseksi poikimiseksi, niin vaikka muuten ihan hyvä lehmä olisikin, mutta noi on sellaisia ilkeitä vaivoja, mille ei oikein ole sitten mitään tehtävissä. Että se ei tosta parane, että se vaan pahenee sitten ajan kanssa. Mua tuolla jossain tietokoneella varmaan kuvakin siitä meidän ulnasta, kun sillä oli ne narut. Et mä laitan sen tähän näin, jos mä sen vaan sattumalta sen sitten löydän. Mutta nyt tässä sitten ensimmäisenä pitäisi siirtää raitapaitani tuonne karsinaan vähäksi aikaa. Ei, että siihen saadaan tuohon. Se tulee tuohon
parsimaton alle, eli lehmä tarvitsee olla pois tuosta parresta, niin että sen saa siihen rakennettua. Niin, nyt on lehmä pois parresta ja matto nostettu sinne vähän sivuun. Sitten voi alkaa hommi. Nämä, mitkä meillä nyt on tässä, nämä laudat ja rimat, niin nämä onkin samat, mitkä oli silloin sille kulnalle käytössä. Kulnalle tartti. Mutta kun nämä oli, kulna oli tuolla meidän laajennuksessa, niin nämä ei nyt sitten ihan natsaa, eli tuohon tarvitsee kolota tuon parren erottaja varten, niin se oli niin kuin väärässä kohtaa, että se näkyy se kolo. Ollaan siis ennenkin tehty tällä viritellä. Kyntärobottikin just jatamassa.
eka ihmettelee, että mitä siinä nyt tulee tapahtumaan. Ja nyt raitapaita on tuolla kartinassa sen aikaa, että tää saadaan laitettua sinne kuntoon. Se on sellainen vaiva, mikä niin todella ei niinku ainakaan parane tuossa vuosien aikaa, päinvastoin pahenee. Ja meillä on ollut sellainenkin tapaus tökölehmä, että tökölehmällä niin kun se sitä jo työnti sitten sitä emätintää, niin seisoessaan kiinni ulospäin. Mä sanoin, että se alkoi niinku hylkimään sitä. Elikkä silloinhan siinä ei oikein ole vaihtoehtoja. Se ei yhtään enää se emätin, se ei sitä sieltä, että se on siellä, missä sen kuuluisi, että se aina sen työnti ulos. Ja se on sellainen jalkapallon kokoinen suurin piirtein se emätin. Ja niin ei siinä ollut sitten muuta vaihtoehtoa kuin lopettaa töpö noin viikkoa ennen odotettua poikimista. Ja toi eläinlääkäri kävi töpön lopettamassa ampumalla ja sitten vaan tuosta mahakyljestä auki ja saatiin sieltä sitten kyllä elävä lehmä vasu. Siinä on pari minuuttia aikaa saada vasikka sen jälkeen, kun ema on kuollut. Niin. Jaha! Meni pultti poikki. Miten se nyt niin heikko oli? En tiedä. Tai jollain putkitongeen sitten sieltä saada ruuvattua pois. Vähän huonohan se nyt sitten on siihen jättää, niin. Onko se niin? Tarvitsee yrittää se jollain sitten. Tämä on kyllä vihaisen näinkin.
Vai vieläkö sä muistat meidän töpön, mikä piti lopettaa? Vieläkö sä muistat meidän töpön, mikä piti lopettaa? Jaa, se tos sen nimi oli. Joo. Kun sehän alkoi sitä jo hylkimään, niin yhtään enää sieltä. Nyt se emätin oli sisällä. Thank you.
tää ihan niin mahdoton viritelmä ole ihan helppo tehdä, että jos tää nyt saa sitten pelastettua lehmän, että ei tarvitse heti laittaa pois, että saadaan poitettua ja sitten kun tosiaan lehmä on poikinut, niin kyllä vähäksi aikaa helpottaa, kun se ei enää sitten niin paina sieltä se vasikkakaan sitä emäpintä, mutta ei ja sitten tiedä niin etukäteen, kuinka siinä käy. Kyllä monesti sitten kun lehmä ei ole tiine, niin se ei niin pahasti. Ei sitten enää sitä näytä, mutta ei tulla enää kyllä siellä näitä paitaa. Että tämä kolmas poikiminen jää viimeiseksi. Juu. Tälläkin nousi sitä lehmää tulee haittaamaan. Et nämä on vissiin 2% kallistukselle tänne alaspäin, että kallistaa 2%. No jos sen saa kiinni, niin ei kannata. Eihän se siinä muuten pysy, jollei sit laita kiinni. Voihan se olla parempi, että se olisi.
mökissä on tuolla ulkona. Ihan tuolla kelliin. Hipsu. Paistattaa päivää. No nythän se sai hepa. Nyt se alkais olemaan siinä lehmää vaille valmis. Haetaan lehmä ja kuvataan sitten lisää, että miltä se vaikuttaa, onko se tyytyväinen. Siinähän raitapaita nyt sitten on ja hyvin maistuu jauhot. Väkirehut. Katsotaan sitten lisää kuvausta, kun se siitä käy maaten, niin nähdään, että vieläkö se emätin sieltä sitten valuu. Ei kyllä pitäisi kysyä. Korotusta on niin paljon ylämäkeä. Nyt on raitapaitaa käynyt kumaan. Ja katsotaan pyydä. Yhtään ei vilkistä nyt sieltä. Emätin. Hyvin tuntuu pelin.